Elikkäs, mä ensin ajattelin, kun tämä pyyntö tuli tänne tulla esittelemään tätä hanketta, että mikäs tämä aasinsilta sitten on niin kuin tuli esiin tämä, että puhutaan hyvinvointiteknologiasta ja näistä urheilusovelluksista ja näin, ja sitten tullaan nyt enemmän tähän sote-kontekstiin ja nyt juurikin sitten kysymyksen siitä, että pysyykö kaikki mukana näissä digitalisoituvissa palveluissa, mitä jatkuvalla syötöllä tulee enemmän sote-alallekin. Niin yllättävän paljon nyt löysinkin yhtymäkohtia kyllä tuohon edeltävään puhujaan, että oli Antila mielenkiintoinen esitys. Joo, eli Anu Kahilainen oli mun nimi ja toimin erikoistutkijana täällä THL:ssä. Tämä Digiin hanke alkoi viime vuonna. Tämä on strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama hanke. 3 vuotta on nyt ensimmäinen kausi tässä ja sitten siinä on 3 vuoden tämmöinen jatko-optio sitten tälle hankkeelle vielä sen jälkeen. Ja sen kummempia tuloksia en nyt tullut teille tästä kertomaan, vaan lähinnä nyt esittelen, mistä tässä hankkeessa on kyse. No miksi tätä hanketta nyt lähdettiin suunnittelemaan? No syy nyt on sinänsä aika ilmeinen, että se digitalisoituminen on joka puolella nyt läsnä ja enemmän palveluita tulee sähköiseen muotoon. Ja sekä sitten näiltä palveluita käyttäviltä asiakkailta, että sitten niiltä ammattilaisilta sote-alalla, niin se vaatii aika paljon kaikkea uutta osaamista ja asenteita, tietoja, taitoja ja monenmoista. Ja sitten siinä on se vaara, että ihan kaikki ei tässä kehityksessä pysy mukana ja sen takia Digiin hanke siis laitettiin alulle, että ruvettaisiin miettimään, että miten niitä sähköisiä palveluita voitaisiin tuottaa niin, että kaikki niihin pääsisi käsiksi ja ne olisi kaikille sopivia. Tässä nyt muutamia tämmöisiä aika ylätasolla meneviä tavoitteita tälle hankkeelle. No, puhuttiin tästä palvelukulttuurin muutoksesta, se nyt on yksi tämmöinen päätavoite tässä. Eli kun enemmän ne siirtyy tämmöisistä face-to-face-kontakteista, sen rinnalle tulee sähköiset kontaktit asiakkaisiin, niin, ja myöskin sit samalla oletusarvo on se, että asiakkaat ottaa enemmän itse kontolleen sen oman terveytensä ja sen hoitamisen, niin siinä sekä asiakkaan että ammattilaisen rooli muuttuu aika paljon. Ja tavoite oli myöskin sitten saada parempia sähköisiä palveluita kaikille ja siinä samalla sitten varmistaa, että kaikki pysyisi tosiaan mukana ja sitten etenkin tämmöisessä haavoittuvassa asemassa olevat ryhmät, niin ei ainakaan sitten nämä palvelut, jotka tulee sähköisiin muotoihin, niin lisäisi sitä syrjäytymistä. Me luvattiin hyvin paljon kaiken näköistä siinä meidän hankehakemuksessa. Ja nyt sitten parhaamme mukaan koitetaan sitä noudattaa. Ja no pääasiassa nyt tullaan tekemään ihan ehkä eniten ihan tieteellistä tutkimusta. Eli tuotetaan tieteellistä tietoa tästä aihealueesta. Sen lisäksi olisi tarkoitus kehittää malli palvelukulttuurin muutoksesta ja tuottaa erilaisia suunnitteluohjeita ja uudelleen suunnitella näitä palveluita, tehdä prototyyppejä, tuottaa tukimateriaaleja, koulutusmateriaaleja, suosituksia ja näin päin pois. Eli aika paljon ollaan luvattu. Vähän paineitakin siitä on ollut ehkä jo. Tässä hankkeessa on 5 tämmöistä toisiaan täydentävää teemaa ja ne tavallaan on myöskin sitten tämän hankkeen tämmöiset työpaketit. Tämä ensimmäinen teema keskittyy näihin itse palveluihin ja niiden kehittämiseen, millaisia niiden palveluiden pitäisi olla. Ja tämä seuraava teema tässä, uudenlainen työkulttuuri, niin se sitten keskittyy enemmän siihen ammattilaisen työhön ja organisaatioiden toimintaan ja miten tämä sähköistyminen muuttaa työtä ja näin. Ja sitten nämä 3 viimeistä viittaa sitten niihin haavoittuviin ryhmiin, mistä tuossa aikaisemmin mainitsin. Eli tavallaan sellaisia ryhmiä, jotka toisaalta voi tosi paljonkin hyötyä siitä, että palvelut menee, tai että on paljon sähköisiä palveluita, mutta toisaalta myöskin sitten he on riskissä syrjäytyä näistä palveluista. Eli siellä on maahanmuuttajat on yksi tämmöinen ryhmä. Ja sen lisäksi sitten ikääntyneet, mikä nyt on ehkä eniten ollut mediassakin aika paljon viime vuosina esillä. Että miten ikääntyneet pärjää näiden palveluiden kanssa. Ja sitten viimeisenä on sosiaalisesti syrjäytyneet, ja tässä tapauksessa
puhutaan rikostaustaisista ja sitten mielenterveyskuntoutujista. Ja nyt mä vähän tarkemmin vielä esittelen teille näitä eri teemoja ja ajattelin, mä pyysin jokaiselta työpaketin vetäjältä muutaman jonkun konkreettisen esimerkin, mitä on jo tehty tai suunnitteilla tai näin, niin mä tulen vähän ehkä konkreettisempi näkemys sitten, että mitä oikein puuhaillaan. No, tämä ensimmäinen teema liittyy tähän käytettävyyteen, eli niiden järjestelmien ja palveluiden käytettävyyteen. Ja tätä pakettia vetää tutkija tohtori Sari Kujala tuolta Aalto-yliopistosta. Ja Sari kertoo, että he muun muassa on nyt, tai heillä tutkimuskysymyksinä on esimerkiksi sellainen, että millainen käyttäjäkokemus kannustaisi näitä ihmisiä pitämään huolta siitä omasta hyvinvoinnista ja terveydestään. Että se on yksi tämmöinen heidän päätutkimuskysymys. Ja myöskin sitten se, että miten ne palvelut pitäisi suunnitella, jotta ne olisi mahdollisimman sitten helppokäyttöisiä ja motivoivia ja vielä sitten kustannustehokkaitakin kaiken lisäksi. Ja esimerkiksi oma oloa ja terveyskylää, siihen liittyviä haasteita ja mahdollisia onnistumisia sitten ammattilaisten näkökulmasta he on tutkimassa tässä ja ylipäätään sitten eri palveluiden käyttöönottoa, niiden esteitä ja edistäviä tekijöitä selvitellään. No sitten tämä toinen teema liittyy tähän uuteen työkulttuuriin ja ammattilaisten ja organisaatioiden näkökulmasta siis tarkastellaan aihetta ja itsekin siis työskentelen tässä kyseisessä työpaketissa ja tätä vetää tutkimusprofessori Tarja Heponiemi täältä THL:stä. Ja no ensinnäkin me tässä katsotaan, koska siis suurin osa tällä hetkellä ammattilaisten työajasta menee koneella istumiseen ja näiden sähköisten tietojärjestelmien kanssa touhuamiseen, niin katsotaan näiden, esimerkiksi yksi kysymys on ollut se, että miten mahdollisesti näiden järjestelmien huono käytettävyys ja toisaalta myös sitten se työn kuormitus, näiden yhteisvaikutus, onko sillä jotain yhteyttä siihen, että miten paljon hyötyjä näistä sähköisistä järjestelmistä koetaan olevan. Ja yksi osa tässä työkulttuurin muutoksessa on myöskin sitten tämä ammattilaisten osaaminen, että sitä me tarkastellaan myös. Ja tähän mennessä on esimerkiksi katsottu sellaista asiaa, että miten sairaanhoitajien tiedonhallintaosaaminen vaihtelee eri valmistumisvuosien välillä, että onko se ollut nousujohteista se osaaminen vai ja missä kohtaa on puutteita. Sitten katsotaan johtajien roolia näiden informaatioteknologioiden käyttöönotossa. Ja sitten myöskin katsotaan ihan sitä digisyrjäytymispuolta myöskin sit tässä paketissa, että miten esimerkiksi asiakkaiden demografiset tekijät ja koettu terveys ja sosioekonominen asema ja se, että miten niitä eri teknologioita on käytössä ja miten niitä osataan käyttää, niin niiden yhteyttä sitten näihin koettuihin hyötyihin on tutkittu myös. No kolmas teema oli tämä monikulttuurisuusteema ja se on tuolla Helsingin yliopistossa ja Anne Kouvonen vetää sitä siellä. Ja he on muun muassa tässä nyt katsonut Suomessa asuvien venäjän kielisten digipalveluiden käyttöä. Ja sen lisäksi he oli tämmöisten kolmannen sektorin tarjoamia, tästä nyt on siis digitukipalveluita, niin näitä sekä näiden palvelun tarjoajien näkökulmasta että niitä käyttävien näkökulmasta on tehty tutkimusta. Neljäs paketti oli ikääntyneet ja miten ikääntyneitä voidaan osallistaa tähän digitalisoituvaan palvelukulttuuriin. Ja tämä paketti on tuolla Jyväskylän yliopistossa ja sitä vetää Sakari Taipale. Ja he katsoo siellä, miten ikääntyneet ylipäätään käyttää digiteknologiaa ja mitkä asiat sitä estää edistää. Ja miten erilaisia teknologisia sovelluksia on otettu käyttöön vanhushoivatyössä. Se on yksi tämmöinen näkökulma. Ja yksi esimerkki, minkä Sakari sanoi, niin he on yhteistyössä tuon ikäinstituutin kanssa nyt tekemässä tämmöistä seurantaa tämmöisestä etäjumppapalvelusta, mitä ikäinstituutti toteuttaa, niin
Se on heillä työn alla nyt tässä myöskin. Ja sitten viimeinen teema oli nämä sosiaaliset syrjäytyneet. Ja sitä vetää yliopettaja Teemu Rantanen Laureasta. He muun muassa tarkastelee sitä, että miten tämmöiset digipalvelut tämmöisessä vankilassa vapautumisvaiheessa niin ehkäisee pudokkuutta tai vastaavasti voiko olla niin, että ne lisää syrjäytymistä, nämä sähköiset palvelut. Ja he tekevät myöskin sit yhteistyötä rikosseuraamuslaitoksen kanssa tässä. Ja sitten he katsovat näitä mielenterveyskuntoutujien näkökulmasta, että millaisia palveluita he toivoisivat ja tarvitsisivat. Näin. Tässä näkyy vielä nämä kaikki hankkeessa mukana olevat tahot. Ja rahoittaja oli tosiaan strategisen tutkimuksen neuvosto. Ja meidän nettisivut näkyy tuolla alalaidassa. Sieltä voi käydä lisää katsomassa tietoa meidän hankkeesta. Itsekin vastaan mielelläni kysymyksiin, jos sellaisia nyt herää ja jos osaan vastata. Tästä voi tulla tuossa kahvillakin ihan vetää hihasta, jos on jotain ajatuksia heräsi tästä. Niin. Näin, kiitoksia. Kiitos Anu. Tosiaan kahville ollaan ihan pian menossa, mutta aikaa on yhdelle tai kahdelle kysymykselle, eli otetaan täältä. Joo, eli tuossa oli tuo ikääntyneiden digitalisaatiohaaste. Niin, onko tämä nyt sellainen juttu, että kun me mennään 30 vuotta eteenpäin ja näin julmasti sanottuna sitten noin lisää ihmisiä siirtynyt tuolle puolen, niin sitten meillä ei enää ole ongelmaa? Vai onko tämä ongelma edelleenkin sitten vielä? No ehkä voisi nyt ajatella, että tämä tietty sukupolvi, mikä nyt on nämä ikääntyneet, niin he on ehkä vähän sinänsä vaikeammassa asemassa kuin vaikka minä olen tästä 40 vuoden päästä tai näin, että ehkä se ei ihan samanlainen se tilanne sitten ole. Mutta tämä nyt pureutuukin tähän ongelmat niin kuin tavallaan, mikä tällä hetkellä on, eikä sinne mieti sitten ehkä sinne 30 vuoden päähän vielä. Jaana Meremiestä, ihan tällaista omakohtaista kokemusta ikääntyvän äidin palveluiden järjestämisessä ja hoitamisessa digitaalisessa maailmassa, joka on tosi haasteellista, joka tulee varmasti jatkuvia 30 vuoden kuluttuakin, koska silloin kun ne ikääntyneet ihmiset vanhenee, vaikka olisi ollut ne digitaidot olemassa, niin välineet muuttuu, ne kehittyy, mutta myöskin taidot heikkenee, kun voimat vähenee. Ja silloin omaiset joutuu astumaan remmiin. Ja miten, otaanko teillä tässä, katsotaan omaisten näkökulmasta, miten hoidetaan palveluita siinä vaiheessa, kun edunvalvonta ei ole vielä voi olla käytössä, koska toimintakyky on ikään kuin sillä tasolla, että vielä voisi jollain lailla teoriassa ainakin vastata omista asioista, mutta käytännössä ei. Niin miten se tavallaan helpotetaan? Mä oon nyt havainnut tässä ihan, kun tästä asiasta on puhunut ympärillä, että tämähän on hirveän laaja ongelma, ei tämä ole vain yhden ihmisen ongelma, vaan että kaikki, joiden vanhemmat vanhenee, niin kaikki lapset joutuvat tähän maailmaan aikuisena. Et miten tavallaan sitä voidaan helpottaa, koska se on aika iso myöskin työajallinen kysymys, koska ihmisten pitää käyttää vapaa-aikaa tai työaikaa tai jotain niiden asioiden hoitamiseen. Niin katsotteko te sitä näkökulmaa, omaisten näkökulmaa? No mun on ehkä vaikea lähteä tuota ikääntyneet pakettiin sinne enempää kommentoimaan, koska en itse siinä työskentele, että Sakari olisi oikea ihminen vastaamaan tähän kysymykseen, mutta toki ne omaiset on hyvin merkittävässä osassa, kun puhutaan ikääntyneistä, että varmastikin, ja jos siinä kuitenkin he tulee katsomaan niin kuin näitä estäviä ja edistäviä tekijöitä, että miten ikääntyneet näitä teknologioita ottaa haltuun ja muuta, niin varmasti kyllä veikkaan, että tämäkin asia tulee siinä kyllä vahvasti mukaan.